Miettikää, kuin noloa se olisi, jos paljastuisi, että Snoop Dogg ei ole koskaan polttanut viidiä. Että se on vaan esittänyt kaikki nämä vuodet, yrittänyt olla cool nuorison edes. Enhän minä nyt sano laitonta. Nuoleskelee itsensä piireihin, sitten vaan bustaa muita. Tupak on polttanut weedia. Mitäs kehtaat? Annat huonoa kuvaa nuorisolle. Marihuana on huumekasvi. Weedi. No. No.